Hups. No niin. Revitään toi heti irti. Eikö sun pitäis... Hei, tuollakin on tollanen punainen kohta ja sit tossa. No nehän ne on ne, mitkä pitää leikata. No leikkaa. No kun nehän mä leikkasin äsken. Sä leikkasit vaan se yhden. Mä leikkasin ne molemmat, jos et huomannut. Mä en huomannut. Mut kun ei se auttanut mitään. Mä huomasin sen. Tai no kyllä ne katkes, mut siis... Ota itsellesi huumeita. On niin.